Eli hei kaikille, tosiaan olen Kukkosen Minna Espoon kaupungista. Olen kasvun ja oppimisen toimialalta suomenkielisestä perusopetuksesta opetuksen kehittämisen palvelualueelta ja siellä toimin TVT-pedagogisena asiantuntijana täällä minun kanssa yhteistyössä ja yhdessä tätä asiaa meilläkin kehittämässä. Hanna. Moi kaikille. Kiitos Minna. Mä oon tosiaan Hanna Manner. Mä oon varhaiskasvatuksen opettaja. Nyt toimin projektikoordinaattorina Espoon suomenkielisessä varhaiskasvatuksessa kehittämisen palvelualueella Uudet lukutaidot-hankkeessa. Ensin lyhyesti Espoon kasvu- ja oppimisen toimintaympäristöstä. Espoohan on siitä muista poikkeava kaupunki, että meillä on koko muuta Suomea nuorempi ikärakenne, paljon lapsia ja nuoria, noin 22% meidän asukkaista. Ja kielillisesti ja kulttuurisesti Espoo on tosi moninainen, eli suomenkielisten asukkaiden lisäksi myös sitten ruotsinkielisiä ja muuta kieltä äidinkielenään puhuvia asukkaita. 20%. Ja meillä on laaja organisaatio, sitä löytyy monipuolista upeaa osaamista. Lapsia varhaiskasvatuksessa 13 000 ja perusopetuksen puolella noin 30 000 oppilasta. Ja meillä tosiaan kehittäminen lähtee liikkeelle ihan meidän kaupungin strategiasta, joka on nimeltään Espoo-tarina, jossa on ollut mukana osallistettuna ihan meidän kaikkia asukkaita, lapsia, nuoria, aikuisia eri ikäpolvista ja eri toimijoita, ja siitä pyritään tekemään sellainen meitä yhdessä sitova strategia, joka myös sitten toimii sen valtuustokauden ajan ja aina uudistuu ja sitä kehitetään. Ja meillä sitten kasvun ja oppimisen toimialan strategia toki pohjautuu tähän meidän kaupungin strategiaan ja sen strategian kautta me luomme sitten toimintaohjeiden kautta palvelualueiden tehtäviä ja luomme siihen kehittämiselle sitten mahdollisimman hyviä ja toimivia rakenteita ja puitteita, jotta ne digistrategiat saadaan sitten myös hyvin käytäntöön. Koko meidän tietenkin henkilöstöä sitoo yhteiset eettiset periaatteet ja käytännön toimintatavat ja pyrimme kaikki siihen hyvin sitoutumaan ja sillä tavoin turvaamme myös meille hyvinvoivan ja turvallisen työympäristön kaikille. Tässä seuraavaksi sitten meidän digikehittämistä ohjaa kasvu- ja oppimisen toimialalla esikunnassa digikehittämisyksikkö ja sitten meillä varhaiskasvatuksen kehittämisen palvelualueella TVT-verkosto, jossa on eri toimijoita ja nostaisin keskeisiksi kuitenkin nämä meidän TVT-tuutorit, jotka on sitten varhaiskasvatuksen henkilöstöä, lastenhoitajia tai lasten varhaiskasvatuksen opettajia siellä kentällä, jotka on saanut TVT-tuutor-koulutuksen. Eli heitä on koulutettu meillä noin 120. Ja sitten meillä siellä opetuksen puolella, meillä opetuksen kehittämisen palvelualueella, meitä on 7 asiantuntijaa siellä tekemässä, sisältää meidän toiminnamme päällikön. Ja sitten me hyvin paljon teemme yhteistyötä niin, että meidän opettajat toimivat asiantuntijoina. Ja nyt puhun tässä niin kuin tästä TVT-oppimisteknologian näkökulmasta vahvimmin, mutta myös muussa toiminnassa meillä pyritään siihen, että opettajat asiantuntijoina ovat mukana siinä meidän koko kehittämistyössä ja he tuntevat sen kentän ja ne tarpeet sieltä, eli pyritään hyvin tällaista tarvelähtöistä kehittämistä tekemään. Meillä toimii koordinoivat TV-kehittäjäkouluttajat, jotka vetävät TVT-kehittäjäkouluttajaverkostoa, kehittäjäopettajaverkostoa ja kouluttajaverkostoa yhdessä meidän palvelualueen eli hallinnon kanssa ja hyvin tiiviisti tekevät ja me teemme yhteistyötä meidän aluepäälliköiden kanssa, jotka johtavat rehtoreita, jotka puolestaan sitten johtavat koulua, niin sitten me saamme sillä tavalla tämän johdon vahvan tuen tähän meidän koko toimintaan.
Sen lisäksi meillä on ainepohjaisia tai ainelähtöisiä kehittäjäopettajia, joiden kanssa pyrimme myös yhdessä pohtimaan digistrategioiden kautta sitä, että miten digitaalisuus näkyy eri oppiaineiden näkökulmasta. Ja siinä tuli esille myös sitten äsken haasteita esimerkiksi yläkoulussa, että kuinka saadaan sidottua yläkoulujen ainelähtöiset opetukset ja opettajien työ myös hyödyntämään digitaalisuutta. Niin tällaisen toiminnan kautta me pyrimme löytämään yhdessä sitä synergiaa ja löytämään niitä tärkeitä kulmakiviä, kuinka lähdetään edistämään eri oppiaineissakin sitä digitaalisuutta. Eli siinä opettajien asiantuntijuus on tosi tärkeä. Sitten meillä on OPS-agentteja, jotka pitävät huolen myös siitä vahvasti toiminnalla, että opetussuunnitelman osaaminen on vielä vahvaa. Eli hyvin niin kuin laajaa toimintaa. TVT-kouluttajassa ja oppiaineiden kehittäjäopettajissa on erityisesti myös nyt nostettu tarve lähtöisesti ohjelmointiosaamisen kehittämistä, ja meillä on siihen nimetty ohjelmoinnin kehittäjäopettajat sekä alakouluun että yläkouluun. Ja digistrategian pohjalta sitten me lähdemme viemään sitä käytäntöön ja pohdimme kukin palvelualue, toki itsekin, mutta myös yleisemmälläkin tasolla, että mikä on se toteutussuunnitelma, toimintasuunnitelma sille, että se oikeasti se strategia tulee käytäntöön ja pystymme sitä tukemaan sekä varhaiskasvatuksessa esi- että perusopetuksessa. Ja kaikessa meillä on tosi tärkeänä nostaa esille se, että meidän johtajien digiosaamisen tulee olla ajantasaista, jotta he pystyvät johtamaan ja saamaan myös siihen digipuolen johtamiseen riittävät taidot. Ja myös sen innostuksen kipinän ja sen merkityksellisyyden siitä, kuinka tärkeää jokaisen oppia meillä on saada lapsen ja nuoren ne taidot, joihin heillä on oikeus. Ja tämä tietenkin on merkittävää, että meidän opettajat ja varhaiskasvattajat, he omaavat ne taidot, jotta jokaisella lapsella ja nuorella on oikeus siihen osaamiseen. Me teemme sitä hyvin systemaattisesti, sitä kehittämistä, ja yksi uusi tällainen kehittämiskohde meillä on tämmöinen valtakunnallinen yhteinen ekosysteemi, ikään kuin alusta, jossa lähdemme pohtimaan yhdessä 7 kaupungin kanssa ratkaisuja siihen, että miten me saadaan oppimisen eri tämmöiset erillisetkin palvelut yhteen ja miten siellä toimimme yhteistyössä eri palvelun tarjoajien ja tuottajien kanssa ja kaupunkien välistä yhteistyötä vahvasti. Tietenkin opetussuunnitelmat sitoo meitä normina, ja ne opetussuunnitelman perusteet on tosi tärkeät meillä myös hallita, ja siitä meillä OPS-agentit pitävät huolta, että myöskin sitä osaamista koko ajan kannatellaan myös tässä digitaidoissa, ja paikallinen opetussuunnitelma sitten täsmentää ja tarkentaa sitten paikallisten tarpeiden mukaan meillä niitä kehittämisen kohteita eri ikäryhmittäin. Ja kuten meillä opetussuunnitelman perusteissakin korostetaan sitä, että TVT on sekä oppimisen kohde että väline, niin sitä me pyritään tukemaan. Ja se näkyy hyvinkin tämmöisenä moninaisena laaja-alaisen osaamisen taidon kehittämisenä, jotta me saamme sen TVT:n digitaidot ihan kansalaistaidoksi. Ja monilukutaidossa se näkyy meillä OPSissa tosi paljon. Lukuvuosisuunnitelmat on yksi hyvä tärkeä työväline, minkä kautta sitten kouluja ohjataan ja tuetaan, ja koulut tekevät ne suunnitelmat omien tarpeidensa mukaan meidän yhteisten pelisääntöjen pohjalta, että sitä ohjataan myös hyvin. Varhaiskasvatuksessa ryhmävasut vastaavasti, niiden kautta tehdään suunnitelmia ja pyritään tosiaan sisällyttämään osaamisen kehittämisen suunnitelmat tähän kokonaisuuteen. No, mä kerron tarkemmin vähän tästä varhaiskasvatuksen digisuunnitelmasta ja sen kehittämisestä seuraavaksi. Eli varhaiskasvatuksen digisuunnitelmahan on tosi tärkeä työväline sen takia, että pyritään sillä tuomaan sitä tasalaatuisuutta, yhdenvertaista digiosaamista kaikille lapsille. Eli meillä on kyllä Espoon varhaiskasvatuksessa jo pitkään ollut monipuolisesti käytössä eri TVT-laitteita, digitaalisia ympäristöjä on koulutettu, ICT-mentoreita, TVT-tuutoreita, eli työtä on tehty pitkään, mutta yhä edelleen siellä yksiköiden välillä on aika isoja eroja siinä, että miten se digipedagogiikka asettuu osaksi sitä arkipäivää. Eli tällä hetkellä pyritään tuomaan digisuunnitelmalla sitä yhtenäistä osaamista sinne, ihan sellaista osaamista, mikä voisi näkyä jokaisessa varhaiskasvatusyksikössä kaikissa ryhmissä. Ja
Siinä toki sitten tärkeä on niin kuin henkilöstölle myös se, että huomioidaan se laaja-alainen osaaminen, että digitaalisessa ympäristössä toimiminen ei ole irrallista, se ei ole yksittäisiä pelejä tai se ei ole yksittäisiä laitteen käyttöhetkiä, vaan toimitaan siellä digiympäristöissä ihan niin kuin muissakin ympäristöissä, niin kuin tässä aiemmissa puheenvuoroissa mainittiinkin. Ja mikä sitten varhaiskasvatuksen digisuunnitelmassa on tärkeä, niin nousee esille hyvin paljon yhtenäisyyksiä itse asiassa, mitä puhuitte myös tuosta Norssin strategiasta. Eli ihan samalla tavalla meillä on niin paljon henkilöstöä, moninaista eri koulutustaustoilla olevaa henkilöstöä, että sen suunnitelman täytyy olla tosi selkeä ja käsitteet täytyy avata niin, että lukija pystyy sen ymmärtämään. Täytyy olla tarpeeksi lyhyt, että me pystytään kiireisessäkin arjessa niin kuin hahmottamaan siitä se keskeinen asia ja sitten tietysti pedagogisesti laadukas, eli että se perustuu se suunnitelma. Opetussuunnitelma on meillä siis varhaiskasvatussuunnitelmaan ja hyödynnetään toki uusien lukutaitojen kuvauksia tässä. Ja tämä, että löydetään sieltä myös sitten niitä tukea ja apua, että henkilöstöllehän ei ole apua sellaisesta suunnitelmasta, jos he ei sitten tiedä, että mistä he saa lisää tietoa, mistä he voi saada koulutusta näihin asioihin. Ja itse tosiaan toimin tässä Uudet lukutaidot-hankkeessa varhaiskasvatusyksiköiden kanssa. Meillä on kehittämistyö tällä hetkellä käynnissä, eli suunnitelma on vielä keskeneräinen. Todennäköisesti ensi syksynä saadaan sitten jalkautettua koko varhaiskasvatukseen tätä digipedagogiikan polkua. Mutta tällä hetkellä mukana on 5 kehittämisyksikköä, eli yhdessä henkilöstön kanssa käytännön toiminnan kautta kehitetään tätä toimintaa. Ja tärkeänä pitäisin myös sitä tuossa, näytkö Minna vielä sitä edellistä vähän, kerron vähän vielä tarkemmin tästä. Tässä näkyy tällä hetkellä meidän digisuunnitelmaa ja tässä alhaalla olevassa vihreässä laatikossa kulkee ikään kuin koko suunnitelman läpäisevänä meillä se yhteinen digitoimintakulttuuri. Eli meillä varhaiskasvatuksessa myös painotetaan erityisesti tätä vuorovaikutusta yhdessä tekemistä lapsen luovaa tuottamista. Ja voisi sanoa, että tuolla alle 3-vuotiailla keskeistä on se, että laitteet on pääasiassa aikuisen kädessä. Ja sitten taas 3-5-vuotiailla laitteet, meillä tabletit siirtyy lasten käsiin. Ja toki tämä polku jatkuu sitten tuonne esiopetukseen myös, eli esiopetuksen sisältöjä kehitetään sitten yhteistyössä perusopetuksen kanssa. Hyvin pitkälti samoja asioita siellä suunnitelmassa kuin 3-5-vuotiailla, mutta monipuolistuu se digiympäristöjen käyttö, tulee projektitoimintaa ja vertaisoppimista ja opettamista. Ja ylipäätään kun mietitään yhtenäistä digisuunnitelmaa varhaiskasvatuksesta perusopetukseen, niin tuo esiopetushan on tosi tärkeä sellainen nivelvaihe ja yhtenäistävä tekijä tässä. Ja tämäkin todennäköisesti sitten julkaistaan sekä nettimateriaalina että PDF-nä, niin kuin Norssillakin oli, että molemmille on paikkansa. No sen lisäksi meillä digisuunnitelmaa tukee varhaiskasvatuksessa itsearviointikriteerit. Eli tämä on meillä otettu Espoossa käyttöön nyt viime vuonna. Tämä on henkilöstön toiminnan itsearvioinnin väline ja sillä tavalla tukee sitä työn arviointia, suunnittelua ja kehittämistä myös sitten digitaalisen osaamisen osalta. Tässä on nyt näkyvissä 2 esimerkkialuetta, mediakasvatus ja teknologiakasvatus, jotka sieltä meidän itsearviointikriteereistä löytyy, mutta toki digitaalinen osaaminen näkyy sitten myös esimerkiksi siellä osallisuuden ja matemaattisen ajattelun ja ilmaisuosa-alueissa. No, mainitsinkin tuon esiopetuksen nivelvaiheena. Toisena hankkeena meillä on tällä hetkellä käynnissä Opetushallituksen rahoittama Digipudokkuudelle Stop-hanke, jossa pyritään luomaan rakennetta ja toimintamallia digipystyvyyden vahvistamiseksi esiopetuksesta perusopetukseen saakka sinne 4. luokka-asteeseen. Eli tässä hankkeessa on mukana 4 esiperusopetuksen yksiköstä muodostettavaa toimintaparia, jotka on samalta alueelta, että muodostuu sellainen luonteva jatkumo alueella, kun lapset siirtyy esiopetuksesta perusopetukseen. Ja siellä uusien lukutaitojen kuvausten
pohjalta ja tukimateriaalia hyödyntäen mallinnetaan sitä yhteistä digioppimisen polkua. Keskeistä tässä on erityisesti tuo lapsen digituottamisen taidot ja henkilöstön osaamisen vahvistaminen siihen, että saadaan tuettua niitä digiohjaamisen taitoja ja että luodaan sitä yhteistä ymmärrystä digipedagogiikasta. Marja Hokkanen vetää meillä tätä hanketta. Hän ei valitettavasti päässyt paikalle, sillä tällä hetkellä on juuri heillä kokoontuminen, jossa Helsingin yliopistolta Sanna Oinas kertomassa uusinta tutkimustietoa tästä digipudokkuudesta. Arviointimallia luodaan sitten tässä myös tuottamisen taidoille ja pedagogiselle toiminnalle. Eli tämä on iso juttu sillä tavalla, kun mietitään sitä yhtenäisyyttä varhaiskasvatuksesta kouluun. Ja myöshän toki meillä oppimisympäristöt osittain, digiympäristöt tukee sitä yhtenäisyyttä. Eli meillä on esiopetuksessa otettu Chromebookit käyttöön ihan siksi, että sitten Chromebookien käyttö jatkuu koulussa ja lapset saa jo esiopetuksessa Google Workspace-tunnukset, joilla ikään kuin se lapsen digitaalinen osaaminen ja portfolio siirtyisi myös sitten lapsen mukana. Että sillä on myös pyritään tuomaan sitä yhtenäisyyttä. Ja yhtenäisyyttä meillä jatketaan myös sillä, että hankkeiden yhteistyöllä, mutta sitten myös sillä tavalla, että teemme yhteisiä osaamisen kehittämisen tilaisuuksia. Ja yksi tällainen esimerkki tässä on meidän Espoon oppimisen messut, jotka järjestetään lukukausittain. Niin me otimme lukukausiteemoiksi uudet lukutaidot ja vuonna 2021 syksyllä järjestimme sellaisen messutapahtuman virtuaalisesti, jossa tieto- ja viestintäteknologinen osaaminen oli vahvasti esillä, mutta kannateltiin sitten niitä kahta muuta pääteemaa kyllä myös mukana. Ja tässä messutapahtumassa meillä oli pääsääntöisesti kaikki opettajat, koulut, myös varhaiskasvatusyksiköstä johtajia, rehtoreita meiltä kouluista, ja pyrimme järjestämään sen niin, että saimme tässä jo sitä polkuajattelua liikkeelle ja vahvaa pohjaa sille uudet lukutaidot tekemiselle. Ja meillä oli tässä messussa mukana varhaiskasvatus, esi- ja perusopetus ja lukiokoulutus, eli saatiin sitten sinne toiselle asteelle myös jatkumoa. Tänä keväänä meidän messut keskittyivät pääosiltaan ohjelmointiosaamiseen, mutta taas kannateltiin niitä kahta muuta osaamisaluetta vahvasti mukana. Ja nyt tulevana syksynä teemana on medialukutaito. Ja näissä messuissa hyvin tärkeää on se, että me lähdetään pohtimaan sitä, että miksi näitä taitoja tulee tarvita tai tarvitaan ja miten niitä tullaan kannattelemaan jatkossa ja miten juuri meidän oppimisympäristössä, miten siellä esiopetuksessa, miten meidän kouluissa käytännössä toimitaan, jotta me varmistetaan näiden taitojen saavuttaminen ihan jokaiselle lapselle yhdenvertaisesti. Ja opettajien, varhaiskasvattajien, myös rehtorien osaamisen kehittämiseksi meillä on paljon eri tasoista, eri näkökulmista kehitettävää osaamista tai tarjontaa sille osaamiselle, ja sen lisäksi meillä on myös tietosivuja, joiden kautta tietoa löytyy. Ja nämä on pääsääntöisesti meidän intrassa ja esimerkiksi perusopetuksessa meillä koulun digitaalisessa oppimisympäristössä sähköisinä palveluina, pilvipalveluina on nyt uutena ajatuksena se, että olemme eriyttäneet opetuksen ja hallinnon pilvipalveluita osittain ja sitä kautta lähdetty miettimään, että miten voidaan tukea vahvasti sitä oppimista. Hyvin tärkeää on se, että koulujen ja myös tietenkin varhaiskasvatuksen ja oppimisympäristöt tulevat tutuiksi. Ja nyt puhutaan näistä digitaalisista tai sähköisistä oppimisympäristöistä, mutta yhtä lailla ne fyysiset oppimisympäristöt, niiden toimivuus on hyvin merkityksellistä siitä yhteistyössä kokonaisuudesta digitaalisen oppimisympäristön kanssa, että me pystymme käyttämään koko koulua oppimisympäristönä ja kulkemaan tai sitä omaa oppimisympäristöä vaikka varhaiskasvatuksessa hyödyntämään laitteita siellä laajasti, jotta me takaamme sen opetuksen laadun,
ja oikeuden oppia ja etenkin se, että voimme tuottaa oppimisen iloa erilaisin välinein ja mahdollisuuksiin. Ja jotta tämä kaikki on mahdollista, niin meillä tulee olla hyvät pedagogiset käytänteet siinä, kuinka toimitaan, miten laitteet ovat toimintavalmiina ja kuinka niitä saa lainattua ja varmistaa sen, että jokainen oppija pääsee kokeilemaan ja käyttämään sitä omassa oppimisessaan. Jotta saavutetaan sit myös se korkea käyttöaste, että ne laitteet eivät loju siellä kaapeissa, vaan ne on aktiivisessa käytössä ja niistä saadaan se hyöty ja oppimisen vahvistaminen ja ilo hyötykäyttöön. Osaamista tosiaan jaetaan tarvelähtöisesti ja myös mietitään sitä, kuinka sitä osaamista jaetaan. Ei pelkästään formaaleja koulutuksia, vaan myös sitä yhdessä oppimista niin koulun ympäristössä, varhaiskasvatusympäristössä kuin sitten aikuisten ja oppilaiden kesken, mutta myös heidän kanssaan yhdessä. Ja tämä Espoossa kehitetty tuutoroppilastoimintamalli, joka rakas lapsi saanut monia nimiä matkan varrella, niin digiagentit, digituutorit oppilaissa, niin se on meillä vahvassa käytössä ja sitä pyritään edistämään entisestään, että saadaan oppilaat aktiivisiksi toimijoiksi. Ja tässä oli ilo kuulla tuo E-Norsin yhteinen käytänne tässä ja ajatus siitä, että kuinka saadaan opiskelijat ja myöskin nuoret sitten kouluissa hyödyntämään sitä omaa vahvuuttaan ja jakamaan taitojaan, niin se oli tosi merkityksellistä. Yksi case-esimerkki on esimerkiksi se, että meillä on tosi suuri kaupunki ja paljon erilaisia verkostoja, paljon hankkeita, joissa toimimme, niin pyrimme sitten aina hankkeessa myös lähtemään tarvelähtöisesti liikkeelle. Että koulu itse miettii esimerkiksi tässä tapauksessa, että mikä on heidän kehittämisensä kohde, jota he lähtevät jossain projektissa viemään eteenpäin. Ja tässä on case-esimerkki Martin Kallion koulusta, jotka halusivat lähteä miettimään oman kouluun sovittain uudet lukutaidot lähtöisesti tätä koulun digiportaikkoa, kuinka siellä edetään ja miten siihen yhdistetään oppilaiden itsearviointi, mutta myös sitten ylipäätään arviointiosaamisen kehittäminen. Ja tätä jatketaan tätä kehittämistyötä hankkeen jälkeen ja meillä on toinen jatkohanke siihen. Tämä hanke on ollut innokasverkoston yhteishanke meillä ja sitten jatkamme sitä yhteistyötä. Itse toimin innokasverkostossa alueellisena koordinaattorina. Ja yksi tosi tärkeä tämmöinen osaamisen kehittämisen kohde meilläkin, kuten myös E-Norssikin mainitsi, niin on ollut tämä ohjelmointiosaamisen kehittäminen, koska se on myös tutkimusperustaisesti huomattu se vaje siinä, että tarvitaan lisää vahvuutta ja tietoja, etenkin ymmärrystä siitä, että miten tämä ohjelmointi näkyy meidän arjessa, miksi sitä tulisi ymmärtää, vaikka ei jokaisen tulekaan olla koodari, mutta että ymmärretään se, että kuinka ohjelmointi meidän ympäristössä, rakennetussa ympäristössä näkyy ja kuinka ihminen vaikuttaa siihen, kuinka asiat toimivat ja miten sitä ohjelmointia hyödynnetään sitten palveluidenkin tuottamisessa. Ja hyvin tärkeää tässä on tosiaan se toimijuus ja semmoinen yhteiskehittäminen. Meillä on vahvat hyvät rakenteet yhteistyölle sekä kaupungin sisällä että sitten verkostoissa. Ja yksi kaupungin sisäinen tärkeä kehittämisen elementti on se, että meillä on tämmöinen ideasalkku, jossa lähdetään tuomaan uusia ideoita ja on ihan tietty prosessi, kuinka niiden kanssa edetään ja valvotaan ja seurataan, kuinka niiden ideoiden edelleen kehittäminen toteutuu. Ja sitten myös projektisalkku, jossa seurataan eri projektien, myös näiden hankkeiden toteutumista ja ne on myös johdon vahvassa yhteistyössä niin kuin ikään kuin seurannassa, mutta myös sit pohditaan sitä edelleen kehittämistä. Meillä on paljon projekteissa yhteisiä työryhmiä, on eri tasoisia, on ihan taktisia, strategisia, ihan korkean tason työryhmiä, mutta sitten ihan tällaisia operatiivisen tason pedagogisia ja teknisiä yhteistyöryhmiä, joilla sitten varmistetaan se, että me saamme sitä monipuolista ymmärrystä ja kokonaisvaltaista näkemystä niihin asioihin, jotka digikehittämiseen liittyy. Hyvin tärkeää on kaikissa sekä verkostotoiminnassa niin kuin sisäisesti, mutta myös ulkoisesti se, että noudatamme yhteistyössä hyvää etiikkaa ja pelisääntöjä, luomme sopimuksia, jotka ovat win-win molempien osapuolten kannalta relevantteja.
sitoutuminen on hyvin tärkeää, eli kun me näemme sen arvokkuuden siinä työssä, sitoudumme siihen, olemme itse myös kehittämässä ja kehittymässä, on helpompi sitoutua siihen tekemiseen, eli sillä on hyvin tärkeä merkitys. Ja se, että meillä on johdon tuki kaikkeen toimintaan, se on tosi arvokasta, ja sen kautta, kun johto on sitoutunut myös esimerkiksi vaikka kouluissa, rehtorit, päiväkodeissa, päiväkodin johtajat, niin kun he ovat sitoutuneet digitaalisuudenkin edistämiseen, silloin asioita saamme edistettyä hyvin. Ja tavoitteena on se, että me etenemme hankkeista ja kokeiluista niin, että niistä tulee pysyviä käytänteitä ja etsimme siihen hyviä rakenteita. Meillä on myös paljon yhteiskehittämisen ja kokeilujen toimintaa myös kaupunkitasoisesti, toimialatasoisesti. On luotu tämmöinen koulujen ja yritysten yhteiskehittämisen malli, joka nyt toimii Make with Espoo tämmöisenä tuoteryhmänä, perheenä. Ja sitten lähdemme myös tällaisten kautta yritysten kanssa miettimään kehitettäviä palveluita, edtech-tuotteita, miten niitä hyödynnetään sitten oppimisessa. Hyvin paljolti pyritään siihen, että ollaan tulevaisuustietoisia, mutta olemme tässä ja nyt niiden tarpeiden ja kehittämisten käsin kosketeltavassa tilanteessa, että niitä oikeasti tehdään ja toteutetaan, jotta me saavutamme tuon yhdenvertaisen digipystyvyyden, jonka polulla olemme pitkään ja olemme välillä hyvin alussa, välillä hyvin pitkällä ja hyvinkin sillä lailla kumpuilevasti. Ja me ajattelimme, että jätämme tässä meidän esityksen aikana vähän aikaa keskustelulle ja tämän keskustelun virittämiseksi voitte tehdä kysymyksiä ja laitan samalla näkyviin vähän meidän toimintaa varhaiskasvatuksessa, jossa olemme tehneet yhteistyötä perusopetuksen kanssa, eli tämmöistä arjen teknologista näkökulmaa siihen, kuinka esimerkiksi oppiaisia yhdessä lähdetään rakentamaan ja tekemään myös yhteistyössä meidän kirjastojen kanssa, ja sillä tavalla laajennamme sitä meidän yhteistyötä meidän kaupungissa. Ja sitten, kuinka opettajat yhdessä oppivat, toimivat, innostuvat teknologiasta ja välillä hassuttelevatkin sen äärellä, jolloin myös meille aikuisille tulee oppimisen iloa. Mutta nyt on aikaa kysymyksille pieni hetki, eli onko esimerkiksi siellä chatissa meille jotain kysymyksiä? Mahtava kiitos Minna ja Hanna. Siellä chatin puolella Silja kysyy, että minkälainen ideasalkku konkreettisesti on? Ideasalkku on tämmöinen sähköinen järjestelmä osana sitä meidän projektisalkkua, jossa ihan systemaattisesti idean nimi, mitä se tarkoittaa, mitä tarpeita se on, mitä siinä tarvitaan infrasta, mitä välineitä se tarvitsi, ketkä henkilöt sitä voisivat kehittää. Ja sitten meillä esimerkiksi tietohallinnon kanssa vahva yhteistyö näissä asioissa on tosi tärkeää. Heidän kanssaan yhdessä pohditaan tietohallinto. Meidän kanssa vetää eteenpäin sitä, että kuinka me tätä keksittyä ideaa tai kehiteltyä ideaa viedään eteenpäin. Ja se on ihan systemaattista edistämistä. Onko muita kysymyksiä? Sieltä Silja vielä kyselee oppiaisen teko-ohjeita. Se vaikutti kyllä todella hienolta tuossa. Okei, no oppiainen meillä koulun puolella se on nimetty pörriäiseksi. On hyvin yksinkertainen mallinnus siitä, minkälainen on helppo virtapiiri. Se on tällainen epäkesko, jossa pienoismoottoriin kytketään virtapiiri ja pienoismoottorin napaan laitetaan jokin pieni elementti, joka siihen kiinnitetään ja sitten se saa sen moottorin vähän hyrräämään ja surisemaan epätasaisesti, jolloin tuo oppiainen pääsee liikkumaan. Ja kun meillä on se pieni moottori, siihen kytketty virtapiiri, virtalähde, johto siihen moottoriin kiinni, sen ympärille rakennetaan jotain luovaa innovatiivisuutta. Onko se jännittävä moottorimeniä tai oppiainen tai pörriäinen, sen sitten rakentaja innovaattorina itse keksii.